Mä olin 10 vuotta sujuvaa kaksoiselämää. Mä kaipasin kosketusta, mutta kukaan ei voinut koskettaa mua. Jos sä haluat miehen, hanki sellainen. Sami Suutari. Maarit Majantien. Voinko soittaa sulle? Soita. Mä oon alkanut epäillä, että sulla on rakastajatarta tai jotain. Onko sulla? Ja jos sä haluat nähdä tyttäres, niin me ei soita se ovikelloa. Sisältä mä oon ihan se sama ihminen kuin on ennenkin. Kuka sä muuten oot? Sussa on jännä viba. Aavetta. Se on hieno ja harvinainen piirre miehessä, että seksi ja rakkaus kulkee käsi kädessä. Tajutsä, mihin sä oot mut vetänyt mokaa? Sä oot pelannut mun elämän! Mä en oo koskaan halunnut parantua mun tunteista. Ainoastaan mun ruumiista. Jalkapallomiehiä. Se on hieno laji. Seuraatko? Mä pelasin miesten liigassa. Naisen? En.